Joo. Sanotaan. Seisohan se päällä ja sitten vaan tiput alas. Ei. Miksi? Hyvä. Tänään se alas. Kiivän. Ei. Mä menen seisomaan tämän päälle. Oota, mä siirryn vaan. Onpa et oli, nyt olisi tullut niin huumori. No, oli Jannu jo tuossa ja Rimi sen. Mä otan Korttovaltteria vetun. Joo. Vähän on kuulu. No. Ei Valtteri leikkii välkällä. Ota mä ainakin 3 minuuttia kuvasin. Aika hyvä perse Valtterilla. Perkele. Tuli videolla. Ei vittu, nyt tuli juu. Ei vittu. Uusiksi. Mä oon kuvannut sitä ihan alusta asti. Saakka videolla. Mä oon kuvannut sitä jo 4 minuuttia. Vähän semmonen ylinini action. Valtteri, elä vielä, Valtteri, elä vielä. Valtteri. Joo. Hei, saako jämät? No niin, Rymisä. Sano sit, kun saa jämät.